Joo, Orrella ompi Obel jälleen kerran. Ja syynä on tällä kertaa se, että mä oon tällä siis päässyt oikeasti jo aivan ajamaankin, ja tässähän on leima ja kaikkia mahtavaa, mutta ei tämmöinen aivan vielä valmis ole. Ja jos nyt sitä ajofiilistä tässä nyt ensin niin koettaisiin vielä fiksata, niin se, että jarrut ei täristäisi, niin se jotenkin niin sillä saattaisi parantaa sitä meininkiä siinä, niin jos sinne vaihtaisi levyt ja palat eteen. Voisi samalla jarrun nesteekin vaihtaa. Mä olin siis ajatellut, että mä vaihdan ne joka tapauksessa ne etulevyt sinne, koska ne näytti siltä, että ne oli niin rupiset sieltä. Ne on tuuletetut levyt, niin siellä ne välissä olevat rivat, mitä siellä on, niin näytti siltä, että siitä kohta niin kuin irtaantuu kaksi erillistä levyä näin, jotka rupeaa siellä pyörimään. Mutta kyllä ne vain katsastuksesta meni näköjään läpi. Vähän sitä epäilin, mutta meni. Mutta mä vaihdan ne kuitenkin vähintäänkin nyt sen takia, että se täryyttää aika lailla, että kun jarruttaa, niin sen ihan ratista huomaa sen vatkauksen, jos vähän päästään irti, että se on ihan kyllä semmoinen tuntuva. Niin se muuten tätä tämmöistä miellyttävän pehmeää kyytiä vähän nyt tässä niin kuin haittaa. Niin ja tosiaan tuollaiset palat ja levyt mulla tuossa on, eli nyt on taas menty sinne niin kuin alelaariin, että tää olisi siellä varaosaliikkeessä niin kuin kyykkylevyjä ja kyykkyjarrupaloja varmaan. Taas se on nypittävä näitä renkaita irti. Kyllä semmonen joku formulatyylinen pikalukitus yhdellä mutterilla, niin se olisi kova sana. Mitä ihmettä? Puriko se kiinni tähän työkaluun tämä hylsy? Mitä? Hajosko siitä tuo... Mites se nyt nuo meni? Mun pitää oikein tulla näyttämään teille. Siis tuolla näkyy tuollainen piikki. Tämä ei tule sen takia, että se on nyt tuolla pihalla. Se on vähän niin kuin liiankin hyvin lukittunut nyt tämä tänne paikalleensa. Sen lisäksi, että tuo mutterikin on tuolla jumissa, niin onpas erikoista. Onko siellä joku jousi nyt sitten, mikä... Mitenkä se mekanismi toimii? Siinähän on joku sellainen systeemi. Tuo on Oskari olematon. Nyt se tuli sieltä pois. Onko se, että kun tässä hylsyssä on nämä tällaiset reijät, että sitä voi kääntää niin kuin jollakin työkalulla tuosta kyljestäkin, niin lukittuko se sen takia niin lujasti sinne? Voihan se olla. Tosiaan kun mä sanoin, että tämä oli mun mielestä vähän huono, niin kai mun pitäisi teille näyttää sitten kanssa, että te uskotte. Niin tuonne, kun katsotte tuonne levyn väliin, niin ne on niin mun mielestä jo puoliksi muussautumassa tuolla nuo rivat, niin siksi haluan varmuuden vuoksi ainakin niin kuin tuon vaihtaa. On tässä vähän rappuakin jonnin verran nähtävissä tuossa reunassa. Paloissa nyt tuolla sinänsä olisi vielä pintaa, mutta ne nyt menee tässä samalla. Turha vanhoja paloja laittaa, jos ne on vaikka jo vähän huonoksi hioutunut niin kuin muodon puolesta tuossa. No tässäkin näkyy, että täällä on tämmönen erikoinen. Tuossa on joku kivi tietysti ollut tuossa kohtaa, mutta jotenkin muutenkin tuo sisäreuna on vähän tuonne jännä. Uudet levyt on aina uudet, vaikka olisi halvakki, että nämä nyt ainakin on huonot ja kierrot. Jos sitä nyt narauttaisi tästä tämän satulan ensin auki, että saadaan tämä osa tästä pois, saa ne palat sieltä pois ja jatketaan sitten siitä. Tuolta tuo alempi. No ja nehän narahti niin kuin pitikin. Ehkä. Kyllä se tulee. Ja se me laitetaan tuonne jousentyön roikkumaan. Se pysyy siellä hyvässä tallessa. Tuossa olisi jarrupalaa tarjolla. Noin, nämähän tosiaan sinänsä niin kuin pinnan puolesta on aivan hyvät vielä. Tai olisi. Mutta vaihdetaan nyt joka tapauksessa. Tuolta tulee nuo tuosta. Tuolla on sitten ohjurit. Noin, näitä saa sitten vähän putsata. Avataan vähän lisää pulttia, niin saadaan tämä loppuhökötys tästä pois. Siihen mä jo tiedän käyttää vähän jykevämpää jatkovartta. Sillähän se lähtee. Ainakin tuo lähti. Tämä ylempi olikin vähän hankalammassa paikkaa tuolla. Jopa sinne. Noin, siellä on vähän punaista lukitetta siellä välissä ollut. Niin ehkä nyt pitää jotakin laittaa sitten. Takaisin laittaisikin. Sittenhän olisi, tuolla näkyy tuo ruuvi.
Ei ollut onneksi kukaan vetänyt tätä oikein kunnolla momenttiin. Sitähän ei tarvi. No niin, mutta nyt päästään siihen jännittävään osuuteen, eli saadaanko tämä levy tästä pois. Se on tosiaan sen takia täältä näin märkä, että mä oon sitä voidellut nyt WD-40 ja sitten mä tein vielä tätä punaista litkua, eli täällä on ATF-öljyä, automaattilaatikon öljyä ja asetonia. Jotkut kovasti väittää, että tämä on kaikista parasta irrottajaa, niin se on 50-50 suhteella suurin piirtein tehty ja sitä on sitten pensselillä tänne lutrattu. Niin se on tuossa nyt hetken aikaa ehtinyt olemaankin. Tuo nimittäin tuolla toisella puolella oli niin lujas, että ei puhettakaan, että se lähtisi millään sieltä irti, niin mä nyt sitten jo tätäkin vähän etukäteen käsittelin. Katsotaan, onko tämä aivan yhtä paha ja oon putsannut täältä. Täällä on tämä sauma menee täällä näin, niin siinä oli kaiken näköistä möhnää, niin sitä putsasin, että sieltä jotakin ehkä pääsisi menemään läpi tuonne toiselle puolelle ja näin, niin katsotaan, puhuuko mitään. Todennäköisesti ei. Vähän vasaraa. Aivan niin kuin tämä lähtisi. Tämä lähtee hyvin. Tämä lähtee vallan hyvin. Oho, hanska jää väliin. Joo. Tuli näköinen demo-efekti, että piti mukamassa olla tosi vaikeaa ja tämä lähti aivan hyvin. No tuo oli kyllä todella outo yllätys, että tuo lähti noin helpolla tämä kuskin puolen jarrulevy tuolta irti. Mutta voisiko olla nyt niin, että kun se on se apukuskin puoleinenkin marinoitunut tuolla varmaan semmoisen 3 tuntia nyt niiden litkujen kanssa, niin voisiko sekin lähteä? Se selviää. Nyt kun katsotaan tänne, niin te ehkä uskotte ja ymmärrätte, että tälle on tehty vähän eri lailla hommia, kun katsotte tuota kaikenmoista kuraa ja ruostetta, mitä täällä on nyt lattiassa. Eli mä oon hakannut tuosta kyllä niinku osan tuosta levystä tonne lattialle nyt tommoseksi tomuksi. Mutta eipä ole irronnut tämä. Tosiaan märältä sekin tuosta näyttää. Siellä on nyt sitä samaa ATF-asetonilitkua laitettu tosiaan mitä toisellekin puolelle. Tuolla oranssilla vasaralla kanssa on sitä paasannut täällä menemään. Niin katsotaan nyt. Pistetään kamera telineeseen, niin näette kun mä hakkaan sitä. Ei varmaan lähde. Niin, mehän just ammattipiireissä laitetaan kamera aina telineeseen eikä suinkaan jalustalle. Mutta joo. Olisiko vähän liikahtanut? Varmaan kuvittelin vaan. Niin kuin tuo äänen taajuus pikkusen muuttuisi. Ui saakeli. Mä en muista pitää tuosta kiinni. Eikö revennyt? Ei vissiin. Mulla oli tällainen taktiikka tässä aiemmin, että pidän täältä näin kiinni. Ei. Ei se kyllä yhtään yritä. Ja kohta lentää vasarakameraa ja sitten tuli kalliimpi jarruremppa. Vähän lisää massaa vasaraan. Niin kuin näitte, niin tää ei ole aivan yhtä helppo tapaus. No mä tovin sitä tuossa paukuttelin ja sitten mä päätin vielä sitä lämmittelyä yrittää uudestaan ja semmoisella tuplakombolla, eli kuumelma puhallin täysillä ja sitten kaasulieska toiselle puolelle, koska sen parempia välineitä mulla ei oikein oo. No, ei auttanut sekään. Niin sitten ei auttanut muuta kuin tehdä se perinteinen, eli astua 2 askelta taakse, muutaman minuutin tauko ja pohtia asiaa vähän uudestaan, että mitäs konsteja tässä olisi vielä käytettävissä. Mä palasin sitten tämän purnukan äärelle vielä. Mä ajattelin, että sieltä on varmaan sitä asetonia vähän haihtunut tässä, niin lisäsin ja mä lisäsin sitten vähän enemmänkin. Mä ajattelin, että tehdäänpäs nyt vähän semmonen luirumpi satsi tästä oikein, niin jos se sitten uiskentelisi vielä paremmin sitten tuolta koloista viemään jonkun vähäisenkin määrän öljyä sitten sinne oikeisiin paikkoihin. No, mä sitten tein erityisesti niin, että käänsin tämän näin, niin mä sain tuolta pultireijastakin, mä ajattelin, että kun se on täällä ylhäällä, niin jos mä sinne lutraan oikein kunnolla sitä, niin se voisi ehkä lähteä sieltä välistä sitten leviämään ja valumaan tänne molemmin puolin. Jos siellä joku pieni kolo olisi, no totta kai mä sitten tänne näihin pulttien reikiin laitoin kanssa ja sitten tietenkin tänne tuonne saumaan, mikä tuolla on. En tiedä nyt sitten mikä niistä se paras lopulta olisi, mutta näin tein.
Pienen hetken se ehti tuossa muhia, ei kauaakaan, ehkä 5-10 minuuttia, ja ajattelin, että no, mä jäytellään nyt taas tuolla vasaralla tässä aikansa kuluksi, ja arvakkaas mitä? Se näytti siltä, että se liikahti. Nyt pistetään taas kamera tuonne jonkun kepakon päähän, niin kokeillaan. Mä oon kyllä aika varma, että mä näin sen liikahtavan, niin katsotaas nyt. Ihan varmasti liikahti taas. No nyt liikkuu jo aivan selvästi. Nyt tää on enää vain naputtelua. Olipas mielenkiintoinen. Voi olla, että tuo käsi muistaa illalla tuo. Sen verran oli erikoinen nytkäys tuosta, mutta sain vähän pehmennettyä, ettei aivan betoni lohjennut. Hyvä. Sieltä se tuli. Katsotaan, miltä tämä nyt lähemmin näyttää, että miksi se oli noin tiukalla. Noniin, siinä näkyy tämä pyörän napa kautta laakeri. Ja tosiaan onhan se aika moisessa töhnässä, niin kuin oli toki tuolla toisellakin puolella, mutta tuosta ei nyt heti suoraan ehkä näe, että mistä se on niin kuin se litku sitä lähtenyt sitten sieltä irrottelemaan, mutta jotenkin se toimi. Nyt sitten tämä loppuvastus sitten täällä, niin saatatte nähdä, että se on saanut vähän vasaraa. Pikkuisen on pinta tuosta saanut tuollaisia lommoja, mutta kyllähän kun tuonne keskelle katsoo, niin tuo on kyllä aika jämäkän näköinen tuolta, että jostakin se on purru kiinni ja se on purru sitten lujasti. Mitä muuten olette mieltä, että oliko ihan hyvä idea vaihtaa nämä jarrut? Toki mähän on nyt tätä hakannut, että se on niinku oma juttunsa, mutta kattokaapas tuonne, se on halki tuolta välistä. Varmaan se on tämän niinku vasaroinnin seurauksena nyt haljennut, mutta se on kyllä niin kärsineen näköinen, että tuo olisi oikeasti voinut jossakin kovemmissa jarrutuksissa joskus tehdä tuon saman sitten jonkun ajan päästä. Ja täältä vielä niinku, täältä se ei näy olevan halki. Joo, täältä näyttää niinku ulospäin vielä ihan hyvältä, mutta tuolta se näyttää kyllä aika huonolta. Eli olkoon tämä nyt sitten opetus meille kaikille autojen kanssa touhaaville, että jos se alkaa näyttää niin kuin jo vähän epäilyttävältä se jarrulevy, niin se voi sieltä sisältä olla vielä epäilyttävämpi, mitä arvasikkaan. Kyllä ne kannattaa oikeasti joskus uusia ne jarruosat, vaikka ne ei vielä katsastuksesta pomppaiskaan. No, nyt täällä on sitten menossa jo uutta levyä ja paloja paikallensa, ja näette tuosta vähän, että tämmöiseltä se nyt sitten näyttää. Täällä kun on nämä tällaiset peltilirpakkeet, niin mä putsasin niistä ne liukupinnat sieltä, missä noi palat liikkuu. En pannut mitään rasvaa sinne väliin, kun sinne ei käsittääkseni semmoista kuulu likaa keräämään, mutta nyt ne ehkä hetken aikaa ainakin liikkuu siellä hyvin, kun ei ole mitään ruoste- ja jarrupöly möhnää siellä välissä sitten. Näin, niin kyllähän tämä näyttää niinku aivan liian hyvältä tähän autoon. No joo, täällä alkaa olla jarrut kasattuna niin kuin näkyy. Satula on taas paikallansa. Nyt täällä näyttää tapahtuvan sitten joku seuraava juttu. Elikkäs kyllä mä koitan ne jarrunesteet nyt vaihtaa vielä, kun tämä auto nyt tässä on valmiina ja mulla on tuolla takapyöräkin otettuna jo irti. Vähän kyllä tuntuu, että ei nyt taas oikein huvittaa siinä näin sunnuntai-iltana, mutta tehdään nyt, ei sitä kannata nyt siirtää, kun se on kaikki vähän niin kuin valmisteltu jo sitä varten. Mutta kattokaa, mitä mä oon nyt tehnyt ja mitä tuolta löytyy. Siis joo, tuolla on siis tietysti tuo jarrunestesäiliö tuolla, missä on tuo suppilo. Mä oon sinne tuosta nyt kaatanut jo lisää tavaraa, mutta sitä ennen mä tyhjäsin sieltä säiliöstä pois, mitä sieltä löytyi. Ja tää on muista vähän erikoisen väristä. Mä en ole ennen nähnyt tällaista. Tästä taas jotakin tästä vähän tälle autolle spesifiä jännää. Eli se näyttää mustalta tuossa purkissa, mutta kun mä otan sitä tuonne ruiskuu vähän, niin näette, että se on tuollaista punaisen ruskeaa tällaista jännää. Eli onko tää nyt vaan joku spesiaali jarruneste vai miksi tää on tämän väristä? Tuo uuski, mitä mulla tuolla on, DOT4, niin kuin kuuluu korkinkin mukaan tuonne laittaa, niin se on sellaista ihan normaalia niin kuin kellertävä väristä, mutta tämä on tällaista kummallista. Eikä se nyt väriä vaihda siitä, että jos siellä on vettä seassa, ehkä tämä nyt sitten vaan on jotenkin tämmöistä erilaista systeemiä, en tiedä. Kertokaa tietäjät. Mutta täältä takaa mä oon aloittanut tämän tyhjäämisen, että eikö se näin ole, että täältä niin kuin kauempaa aloitetaan se linjojen tyhjäys. Ja kompura on tuossa sen takia, että mulla on tällainen
alipaine imuri täällä nyt sitten käytössä. Täällä mulla on siis täällä tämä, että mä saan avattua tuota ilmausnippaa tuosta ja sitten täällä menee tällainen letku sinne nippaan ja tosiaan tuohon. Homma toimii niin, että kun tuolta liipasimasta painaa, niin tuosta virtaa paineeman läpi ja se tekee alipaineen tuonne säiliöön ja imee tavaraa sitten sieltä tulemaan. Ja tuossa sitten näkyy tuolla letkussakin, että kyllä se oikeasti tuollaista punertavaa niin kuin täälläkin on. Mutta mä nyt otan täältä sen verran, että rupeaa tulemaan keltaasta sitten tilalle. Mä eka hylsyn kanssa kävin naksauttelemassa auki nuo kaikki nipat tuolta, että tuli varmistettua, että ne oikeasti aukeaa kivuttomasti. Ja näin siinä yllättäen jopa kävi. Täällä on muuten vaihdettu tämä satula joskus. Tai sitten se on hiekkapuhallettu ja maalattu, mutta ehkä se on vaihdettu. No on se vieläkin aika punaista. Toki en nyt tiedä, jonkun verran ne sekoittuu siellä keskenään ne nesteet. No siinähän tuo on taas pyörillänsä. Vähän piti kuvaamista rajoittaa taas, että tämä aikataulu jollakin lailla taipuu tähän hommaan. Kello on nyt sunnuntaina vähän yli 9 ja kyllä tässä huvittaisi vähän vielä rentoutua ennen tuota nukkumaan menoa ja työviikkoa. Mutta ei mennyt tämäkään viikonloppu aivan laiskotteluun, että vaikka tuossa käytiin vaimon kanssa vähän kylpyläreissulla, niin nyt kuitenkin sunnuntaina pääsi vähän työntekoon. Nyt sunnuntaina pääsi kuitenkin vähän taas ruuvaamisen pariin, niin ihan hyvä. Oli taas yllättävän paljon vastuksia nyt tuon toisen jarrulevyn kanssa, että kyllähän tämä muuten olisi ollut aika helppo homma, mutta näin se oli tällä kertaa. Mä lähden tästä vähän ajamaan pienen testilenkin ja tiedän vaikka menisin huomenna töihin tällä autolla sitten, niin ei muuta kuin moro!